Eli tervetuloa mun puolesta tähän tietoiskuun. Ja mä oon lääkäri ja kognitiivinen terapeutti ja aitologian koulutusvastaava. Ja tämän tietoiskun aihe on tosiaan, että millä viidellä tavalla voimme parantaa sitä psyykkistä hyvinvointiamme. Niin toivottavasti tämän tietoiskun aikana saatte hyviä vinkkejä siitä. Tämä Seligmanin, joka on siis positiivisen psykologian niin sanotusti isä. Eli on olemassa semmoinen normaali psykologia niin sanotusti ja positiivinen sellainen, että se positiivinen psykologia tutkii sitä nimenomaan niin kuin ihmisten vahvuuksia ja hyvinvointia. Ja koska normipsykologiahan hirveästi keskittyy, mitä kaikkia diagnooseja löytyy ja vikoja ihmisistä, niin mä tykkään tästä positiivisesta psykologiasta, kun se tosiaan jotenkin on kiinnostunut enemmän just sitä hyvinvoinnista. Niin tämä on iso tutkimus ja tämmöinen kukoistus, niin sanotusti teoria, joka on myös perustuu laajoihin tutkimuksiin ja 2011 tosiaan tullut ulos semmoinen kirja. Tosiaan sekin koostuu viidestä osatekijästä, se meidän hyvinvointi ja semmoisista itsenäisistä. Eli me voidaan niinku vaikuttaa niihin ja jokainen niistä tekijöistä siitä lisää kyllä sitä hyvinvointia ihan merkittävästi, mutta mieluummin, jos halutaan todellakin kukoistaa, niin saan se olla, oi ihanaa, elämä tuntuu oikein niin kuin täydeltä ja merkitykselliseltä, niin sitten pitäisi olla niin kuin mieluummin ne kaikki. Eli niin kuin panostetaan siihen, että niin kuin jokaista olisi ainakin vähän joka päivä. Eli se on, mitä me voidaan tehdä. Ja positiiviset tunteethan on totta kai semmoisia ihania, mistä me kaikki tykätään, mutta jos me keskitytään niihin positiivisiin tunteisiin vaan, ja meillä ei ole sitä flowta, omistautumista, merkitystä, positiivisia tunteita ja saavutuksia, niin mehän ollaan tavallaan niin kuin aika jamassa, että periaatteessa ne päihderiippuvaisethän panostavat tosi paljon tähän alussa. Eli ei, ja tiedetään, että eivät ole mitenkään kauhean kukoistavia ihmisiä, vaikka me jotenkin meissä on semmoinen, että sitten kun menen kylpylään, niin sitten saan semmoisen fiiliksen, että kaikki elämä on jotenkin parempi. Mutta siis totta kai se on ihana asia, mutta sitten, että mieluummin niitä muitakin voisi miettiä, että esimerkiksi jos menen kylpylään ja siellä on ihanat fiilikset, mä tykkään siitä, mutta sillä on myös merkitystä vaikka, että mä tapaan siellä samalla jonkun ihanan kaverin, jonka kanssa vaikka vaihdan kuulumisia tai suunnittelen jotakin uutta projektia ja sitten mulla on samalla positiiviset suhteet sen kaverin kanssa ja me tehdään hyvä suunnitelma siellä kylpylässä, että ihana projekti syntyy tämän seurauksena ja sitten me ollaan niin kuin oikein flow-tiilassa siinä kylpylässä ja mä flowsta puhun vähän enemmän, niin sitten se on oikein ihana kylpyläreissu. Eli semmoinen niin kuin kärjistetty tietysti huono esimerkki, mutta että tarvitaan näitä kaikkia mieluummin ja sitten jos niitä on yhtä aika, niin sitten tuntuu ihanalta ja täydeltä se elämä. Tässä on tämmöinen slide, no miksi näitä on, sitä onnellisuutta ylipäätänsä pitää jotenkin niin kuin lisätä. Että ollaanhan nyt ihan tyytyväisiä, kaikki on suht ok. Mutta siitäkin on tehty paljon tutkimuksia ja on havaittu, että ne hyvinvoivat ihmiset, heillä on jotenkin niin kuin parempi monet osa-alueet, että enemmän ystäviä, sosiaalisia suhteita ja sitten ne on jotenkin niin kuin energisiä, luovia, tehokkaita työpaikallaan, eli kaikille työnantajille vaan, että tiedoksi, että kyllä ne, jos panostaa työntekijöiden onnellisuuteen, niin se on ihan koko firman iso bonus sitten, kun ne on parempia työntekijöitä, tehokkaita työpaikallaan. Tästä niin kuin Suomessa paljon puhutaan just, että miten sitä lisätään vaan sitä tehokkuutta, tehdään supistuksia ja erityisesti koulutustoiminnasta. Mutta luovuus lisääntyy tutkitusti ja tosiaankin on parempi saavuttaa näitä tavoitteita. Esimerkiksi työpaikalla. Ovat yhteistyökykyisiä, motivoita auttamaan myös ne onnelliset ihmiset niin sanotusti ja menevät todennäköisemmin sitten naimisiin ja pysyvätkin naimisissa.
psyykkinen hyvinvointi lisää myös fyysistä terveyttä. Et meillä on jotenkin paljon toivotetaan siitä, että fyysinen terveys vaan on niin kuin kaiken, se on tosi tärkeä. Ja siis tämä on ihan totta, ja se fyysinen terveys lisää psyykkistä, mutta myös se psyykkinen lisää fyysistä, että sitäkin on ihan tutkimusnäyttöä. Ja sitten hyvinvoivat ja onnelliset ihmiset voivat kyllä pidentää elämää jopa 10 vuodella, että mun mielestä aika suuri tuota ero, että jos tuota 10 vuodella pystyy pidentämään elämää, niin tuota, aikamoinen saavutus. Eli kiitoksia tosi paljon teillä mielenkiinnosta. Tervetuloa.